Morsuolisuudella tervetuloa Yhdon pariin. Tänään luvassa Tampereen paikallisottelu, ensimmäinen laatuaan tälle kaudelle, Tapparan isännöimänä Nokia-areenalla. Mielenkiintoinen ottelu. Tappara johtaa sarjaa. Ilves on ollut aika lailla hukassa viime aikoina, mutta näissä paikallispeleissä viime vuosina Ilves on ollut vähän niskan päällä, joten ehkä he tekevät tässä nyt ryhtiliikkeen. Eiköhän lähdetä selvittelemään, miten käy.
Heliä sinne viivalle, ja Nyman on täällä toisella puolella vetäjän paikalla. Heliä, kun katsoo, ja sinne menee! Ilves menee 1-0 johtoon! Näin se valuu sinne Tappara-maaliin. Ja numerot ovat 1-0 Ilveksen ylivoimamaali, kun 2 sekuntia rangaistusta on enää jäljellä. Thank you.
Ah!
Nicholas Halloran. Aika 59.44. No niin, ota se kiekko. Näin siis Ilveksel 5-3 voitto, onnittelut Ilvekselle ja sen kannattajille. Vaikka mä olin sitä mieltä, Tappara oli ehkä vähän parempi siinä pelissä, mutta sille ei ole nyt väli. Ilvekselle voitto 5-3, 3 pistettä. Kuten havaitsitte, niin meikäläinen oli lähempänä sitä Tapparan päätyä ja meikäläisen ympärillä oli enemmän niin kuin tapparamielisiä kannattajia, jotka tietysti heti, kuten tiedämme, miten nyt ihmislaji toimii, niin vaikuttaa siihen, miten meikäläinenkin tähän otteluun niin reagoi. Mutta mä tein myöhemmin tällä kaudella sitten semmoisen videon Derbystä, jota Ilves isännöi, jossa meikäläinen on lähellä sitä osasto 41. Niin saadaan puntit niin sanotusti vielä tasattua sitten. Mutta tämä teki varmaan hyvää tälle koko systeemille, että Tappara nyt hävisi. Ja ennen kaikkea, että se on Ilves, joka oli vähän alhossa, niin että pystyy sen nyt kukistamaan tuossa. Mutta synkätykset siksi sen kiitos, kun katsoit ja nähdään tulevien videoiden parissa. Näkemiin.